Uteliaisuus voittaa epäonnistumisen pelon. Hei sinä siellä, tiedätkö miten voit voittaa epäonnistumisen pelon? Se on yksinkertaista. Aloita kertomalla itsellesi pieni salaisuus. Sinun tarvitsee vain olla utelias. Halu oppia ja ymmärtää uusia asioita voi muuttaa kaiken. Kun sanot itsellesi, että haluat vain selvittää, miten jokin asia toimii, asetat itsesi oppijan asemaan, et epäonnistujan. Tämä pieni ajatusmuutos vapauttaa sinut paineesta ja pelosta. Se antaa luvan kokeilla, eksyä ja kasvaa. Muista, ettei kyse ole täydellisyydestä vaan matkasta. Jokainen yritys, jokainen virhe on askel eteenpäin. Anna uteliaisuuden johdattaa sinua. Se tekee matkasta mielenkiintoisen ja opettaa sinulle arvokkaita oppitunteja. Lopuksi muista, että olet vahvempi kuin epäonnistumisen pelko. Jatka eteenpäin, pysy uteliaana ja näe, mihin se sinut vie.